Hyvää iltapäivää ja tervetuloa kuuntelemaan Tukenenssin kuukausiesitelmää. Ja meillä on suuri ilo ja kunnia olla saanut tänne vieras Helsingistä ja Turusta, ne voi varmaan sanoa, yhdistelmä paikkakuntalainen Jussi Nuorteva. Hänhän on arkistolaitoksen pääjohtaja ja työskentelee kansallisarkistossa tietysti, ja hän on sitten myöskin Turun yliopiston hallituksen jäsen. Ja kaikki me tietysti tunnemme hänet hyvin kirkkohistorian alaan kuuluvasta väitöskirjastaan suomalaisten ulkomainen opinkäynti ennen Turun akatemian perustamista 1640, joka on saanut paljon mainetta ja kunniaa ja on palkittu ja ennen kaikkea paljon luettu tutkimus. Tänään hän kuitenkin puhuu meille tähän arkistolaitokseen liittyvästä aiheesta ja sähköiset aineistot keskeen tutkimuksessa. On otsikko ja kuullaan myöskin muutenkin tästä digitaalisesta vallankumouksesta, joka meitä historioitsijoita ja kielitieteilijöitä ja filosofeja ja arkeologiakin epäilemättä kiinnostaa. Tervetuloa kaikki ja toivotetaan Jussi Nuorteva tervetulleeksi. Joo, kiitos. Itse asiassa puhun vähemmän keskiajan aineistosta, koska oletan, että tämä keskiajan aineistot, myös sähköiset aineistot, on teille kuitenkin aika tuttuja. Eli en lähde sitä kertomaan teille, mitä te todennäköisesti muutenkin tiedätte, vaan käyn läpi tätä, millä tavoin tutkimusprosessi on muuttunut ja muuttumassa tulevina vuosina perustuen siihen, millä tavalla digitaalisia aineistoja on saatavilla. Ja se koskee tietenkin ei pelkästään humanistisia tieteitä, vaan hyvin pitkälti sitten ennen kaikkea luonnontieteitä, lääketiedettä, jossa ollaan jo monilla aloilla paljon pitemmällä kuin humanistisissa tieteissä. Kansainvälisestikin on tapahtunut paljon myös humanististen tieteiden alalla, ja voi sanoa, että jos katsoo tätä, minkälaista datapolitiikkaa kansainvälisesti ja Euroopassa viedään eteenpäin, sen tietää, että seuraavien 5 vuoden aikana tulee tapahtumaan kaikkialla erittäin suuri muutos myös niissä tavoissa, joilla tietoa käytetään, tietoa julkaistaan ja millä tavoin sitten tutkimusaineistoja linkitetään sähköiseen julkaisemiseen. Ja lähden käymään tätä läpi hyvin tuoreesta opetus- ja kulttuuriministeriön raportista, joka tämän kevään aikana valmistui. Aiheena on tietokäyttöön, jossa on sitten tiekarttatutkimuksen sähköisten tietoaineistojen hyödyntämiseen. Ja siinä on lähdetty linjaamaan niitä kehittämistavoitteita, joita meillä kansallisesti tulisi olla, ja jossa toiset yliopistot on jo lähtenyt nopeammin liikkeelle, ja jossa kaikkien yliopistojen kannattaa lähteä aika pian myös sitten kehittämään näitä eri tieteenalojen tutkimuksen tekotapoja. Nämä yliopistot, joissa on jo tehty hyvin paljon omia linjauksia, on Helsingin yliopisto ja Aalto-yliopisto. Et molemmissa on lähdetty luomaan omaa datapolitiikkaa, omaa infrastruktuuripolitiikkaa, ja niissä on sitten myös kiinnitetty huomiota tähän sähköisten aineistojen käyttöön. Yksi näistä, että miksi juuri näissä on tehty, on se, että molemmilla on hyvin läheiset linkit myös sitten CSC:hen, joka on tieteen tietotekniikan keskus, joka vastaa Suomessa superlaskennasta ja sähköisten aineistojen pysyvän säilyttämisen järjestelmien kehittämisestä. Ja siinä sekä Aalto-yliopiston että Helsingin yliopiston vararehtorit on mukana CSC:n hallituksessa, jossa olen myös sitten itse ollut mukana. Ja uskon, että se tieto ja se viesti, joka sieltä sitten on tullut, niin heijastuu paljon myös sitten näihin kansallisiin käytäntöihin. No, kaikille on varmasti aika lailla itsestään selvää, että tällä hetkellä tapahtuu hyvin suuria muutoksia. Sähköisten aineistojen määrät lisääntyy hyvin voimakkaasti kaikkialla. Aineistot eivät ole kansallisia aineistoja, vaan niiden käyttöön pitää luoda yhteisiä kansainvälisiä toimintatapoja, standardeja, nimenomaan tietokanta-aineistojen yhteiskäyttöä mahdollistavia toimintatapoja. Tällä hetkellä hän tämmöisiä rekisteriaineistojen hakemista sähköisistä tietokannoista, se on hyvin vaikeaa. Eli miten luodaan semmoiset rajapinnat, että voidaan hakea yhteisiä aineistoja, voisi sanoa niin kuin samalla tavalla kuin Googlen hakukoneet, että ne hakee koko sitä
aineistomassaa. Tällä hetkellä esimerkiksi arkistopuolella tehdään hyvin pitkälti portaalityyppisiä ratkaisuja, jotka eivät tule olemaan kestäviä, koska ne on hankalia ja voisi sanoa, että asiantuntijoiden keskuudessa yleinen näkemys on, että hakukoneiden kehitys tulee olemaan niin nopea, että tämmöiset portaalityyppiset ratkaisut tulee vähitellen väistymään. No, entistä enemmän myös näkee sen, että fyysisen tarve käydä kirjastoissa ja arkistoissa vähenee ja tietopalveluita pystytään rakentamaan niin, että tietoverkkojen kautta tunnistautumisjärjestelmien avulla on mahdollista luoda tiedonhallinta-arkkitehtuureja, jossa on mahdollisuus käyttää myös lisensioituja aineistoja, suljettuja aineistoja ja jossa sitten aineistomäärät tulee tulevina vuosina kasvamaan erittäin nopeasti ja voimakkaasti. EU on jo 2003 antanut oman direktiivinsä julkisen sektorin Public Sector Information, PSI-direktiivin, jossa sitten korostetaan nimenomaan näiden aineistojen avointa saatavuutta ja entistä enemmän myös sitten avoimia järjestelmiä näiden käytön kehittämisessä ja myös sitten sähköisessä julkaisemisessa. Monissa maissahan on jo luotu myös sitten sähköisille tieteellisille julkaisuille julkistamispolitiikkoja, jossa sitten lähdetään siitä, että niiden tulee, vaikka ne olisi kaupallisilla kustantajilla, niin tulee tietyn version olla avoimesti tutkijayhteisön saatavilla. Kaikilla tieteenaloilla tietää, että tämmöiset verkottuneen tiedonhallinnan rakenteiden luominen on keskeistä. On mietittävä sitä, ketkä on ne keskeiset toimijat sitten, sanotaan keskiajan tutkimuksessa tai yhteiskuntatieteiden tutkimuksessa, minkälaisia yhteisiä rakenteita tehdään, millä tavoin varmistetaan se, että aineistoja voidaan käyttää yhteismitallisesti ja miten voidaan sitten laajentaa ja syventää tätä metodista osaamista, joka tarvitaan. Tässä suhteessa tuli juuri nämä tutkijakoulupäätökset, niin arkistolaitos on ollut mukana aloitteen tekijänäkin käynnistämässä Tampereen yliopiston informaatiotutkimuksen laitoksella toimivaa Memornet-tutkijakouluverkostoa, joka on yhteiskunnan muistifunktioiden tutkijakoulu, jossa sitten pyritään nimenomaan yhteiskuntatieteiden, humanististen tieteiden alueella sitten kehittämään näitä verkottuneita sähköisten aineistojen käyttötapoja. Se sai 6 paikkaa, se on toiminut jo 2004 lähtien tutkijakouluna, vaikka sillä ei ole sitten ollut näitä akatemiapaikkoja, mutta että nyt sai sitten 6 paikkaa, jotka sitten tietenkin vahvistaa sitten tätä mahdollisuutta toimia. Kirjastojen kannalta suuri kysymys on se, että millä tavoin sitten kehitetään omaa toimintaprofiilia niin, että toisaalta vielä pitkään tullaan elämään tämmöisessä hybridimaailmassa, missä käytetään perinteisiä kirjastoaineistoja, arkistoaineistoja, ja samaan aikaan sitten tiedetään, että entistä enemmän käytetään myös sitten sähköisiä aineistoja, ei pelkästään sähköisiä julkaisuja, joita meillä on tietenkin jo pitkään käytetty, vaan entistä enemmän sähköistä tutkimusdataa. FinNeLibin kautta vuosittain välitetään suomalaisten tutkijoiden käyttöön noin 300 erilaista datalisenssiä ja entistä enemmän myös sitten CSC:n kautta, jonka kautta tulee sitten ennen kaikkea fysiikan alueen ja ne voi sanoa kovien luonnontieteiden lisenssejä, jossa on sitten prosessoidaan myös sitten hyvin paljon näitä esimerkiksi CERNin aineistoja fysiikan puolella. No, tämä kehitys on ollut todella hämmästyttävän nopea, jos katsotaan sitten tätä, että miten nämä meidän keskeiset, jos on kuin normaalit sähköiset mediat on kehittynyt, niin oikeastaan 90, kun www kehitettiin, niin siitä eteenpäin on sitten lähtenyt tämä toiminta. WWWkin oli alkuvaiheessa aika pienen joukon käytössä. Sen jälkeen, kun sitten tuli Internet Explorer, joka sitten mahdollisti sen aineiston keskitetyn koko sen aineistomassan haun kehittämisen, niin se alkoi todella kehitys lähteä nopeasti eteenpäin. Googlen
käyttöönotosta on kulunut vasta vähän toistakymmentä vuotta. Silti tällä hetkellä melkein kolmasosa maailman asukkaista käyttää jo internettiä, noin 2 miljardia ihmistä. Wikipedia, siitäkin käytiin pitkään keskustelua, että miten on Wikipedia esimerkiksi luotettavuudeltaan suhteessa Encyclopedia Britannicaan. Siitä tehtiin myös ihan tieteellisiä vertailuja, sitten verrattiin sekä aineiston tietosisältöä ja näitä etuja. Encyclopedia Britannicakin siirtyy sitten sähköiseen versioon, mutta artikkelimäärissä ei pysty kilpailemaan enää Wikipedian kanssa. Mitään oleellista eroa tietosisältöjen luotettavuudessa ei ole. Et se on kiinnostavaa, että siinä on tietyt alueet, missä sitten on tämmöistä taipumusta sitten painottaa poliittisesti tai muuten luoda tiettyjä näkökulmia asioihin, mutta siitä eivät ole vapaita myöskään perinteiset tietosanakirjat. Ei nekään ole objektiivisia kaikilta osin. Jokainen on jonkun kirjoittaja, jo kirjoittama näkökulmat vaihtelee. Et siihen nähden englanninkielinen Wikipedia 3,5 miljoonan artikkelin määrällä 10 vuoden aikana. Se on uskomaton saavutus. Päivittäin tulee 1000 uutta artikkelia. Google Books on skannannut heinäkuun 2010 mennessä yli 12 miljoonaa kirjaa. Ja sieltä löytyy hyvin paljon kiinnostavaa, yllättävää. Niin kuin tiedätte, sieltä löytyy myös sitten tätä vanhempaa, myös keskiajan kirjallisuutta. Ja tavoitteena on, että 2020 mennessä päästäisiin jo 200 miljoonaa skannattuun. Eli käytännössä katsoen voisi sanoa, kaikki se kirjatuotanto, mikä on tehty, niin olisi silloin seuraavien 10 vuoden aikana skannattuna. Facebook käynnistyi vasta 2004, nyt jo 600 miljoonaa käyttäjää. YouTube-latauksia 14 miljardia. Twitter, joka on kuitenkin vasta 2006 käynnistynyt, niin käyttäjiä vuosi sitten oli jo 105 miljoonaa, varmasti jo tällä hetkellä paljon enemmän. No se, mikä on sitten tietenkin suuri kysymys, on se, että kuka pystyy hallitsemaan kaikkea sitä tietoa, joka on saatavissa. Että voi sanoa, että parinkymmenen vuoden kuluttua kutakuinkin kaikki se tieto, mitä ihminen on luonut, on jo sähköisesti saatavilla. Ja se tiedetään, että ihmisen kyky hallita tietoa ei kehity samalla tavalla kuin tämä aineiston määrä. Ihmisen kyky hallita tietoa, suuria tietomääriä, paranee. Että sekään ei ole semmoinen staattinen, että ihmisen biologinen kyky olisi aina sama, vaan että ihminen oppii myös hallitsemaan. Nuoremmat sukupolvet, jotka on tottunut hallitsemaan suurta määrää, pystyy hallitsemaan suuremman määrän tietoa kuin mitä aiemmin eläneet ihmiset, koska tiedon käyttö ja käsitteet muuttuu. Tietenkin sitten on se, että minkälaisia valintoja, arvovalintoja ja muita valintoja tekee tiedon pohjalta, niin se on eri asia. Se, että tuoko tiedon määrä oikeita valintoja vai ei, on varmasti suuri haaste, koska jos katsotaan sitten internetissä olevaa tietoa, niin siihen siis aikaisemmin oli niin, että tiedon tuottaminen oli tietyllä tavalla aina autorisoitua. Oli se sitten median kautta tai oli se sitten julkaisemisen kautta, kirjojen kautta, joku aina arvioi sen, että kannattaako tätä julkaista. Nykyisin internetissä pystyy melkein kuka tahansa luomaan sivuston, saamaan sinne oman näkemyksensä. Ja kyse siitä, että miten osataan käyttää luotettavaa tietoa, on noussut suuremmaksi ja suuremmaksi kysymykseksi. Se on vaikea, koska esimerkiksi terveystiedossa tiedetään, että sieltä, jos katsoo syövänhoitoon liittyviä sivustoja, niin siellä on hyvin paljon ohjeita, jotka sitten eivät perustu minkäänlaiseen tieteelliseen tutkimukseen, jossa on suorastaan riski, miten käyttää. Niihin on luotu tämmöisiä koodeja, esimerkiksi HON-koodi, health.net, jossa sitten pyritään varmistamaan se, että tiedon tuottaja on tuottanut tiedon, joka perustuu tieteelliseen testaamiseen ja tutkimuksen arviointiin. Mutta tämä on iso kenttä, joka koko ajan muuttuu.